Otti vastaan niskoihin. Tuliko silmille? Häh? Tuliko silmille? Tuli. No niin, se olisi huomenna rallipäivä ja Sastamala hammufinaali. Tänään just nyt lähden reitille, kello on 4:30. Olisi päästä lähteä aikaisemminkin, kun oli tänään etäpäivä ja ei ollut kuin pari varaosa hakuhommaa. Mutta lähdetään nyt tonne ilta-auringon kiusaksi. Tai nyt kuitenkin. Joo, kohti Sastamalaa. Moro! No niin, nyt Tampereella. Keinosta vähän donitsia. Kahvia. Ja sitten lähdetään EK1:lle, joka oli tuttua vuodelta 2017 näin päin ajettuna. Silloin tällä pätkällä oli yllättävän hyvin runkia, mutta tänä vuonna oli todella vähän. Oikeastaan taisi olla tarkalleen ottaen 2. Tässä kohta tulevassa Ylämäken vasurissa kaatu Astra ja pari oli liki. Ja sitten maali päässä hallia vetää ulos. Tässä seuraavana tullaan paikkaan, jossa itse olin 2017 ja yllätti kyllä itseni nytkin. Että ihan loivalta, mutta kirraa tuolta. Mutta tänä vuonna ei yhtään ulosajoa ilmeisesti. Tässä tullaan sitten Tuukka Hallian paikkaan, tämä kiristyvä oikee. 2017 tässä ei taas mennyt yhtään ulos, ja nyt sitten Tuukka Hallia aina. Vielä EK1:ltä maalimutka, jossa tänä vuonna vain pari hyvää tilannetta, mutta ei yhtään runkia. Seuraavaksi mennään EK2 ja tämä takaviistoristeys. Vähän merkintä ihmetetti itteeni, että minkä takia takaviistoristeys, sehän on vain valtion mutka. Mutta no, voihan se tollekin merkata. EK2:lla ei paljon runkia ollut, mutta tässä seuraavassa vasurissa Henrik Salo kaataa Pemarin. Ihan maalipäässä oli vielä huomiolla tuplahypyt, jossa muutama tilanne ja ilmeisesti yksi ulosajo keskeytys ainakin oli merkattu. EK3:lla ei ollut yhtään paikkaa eikä sitä myötä yhtään runkia, mutta EK4:lla sitten alkoi tapahtua. Vanha F-kuvin paikka tästä tämä vasen otti 0+5.
Vanha kauran paikka oli tällä kertaa huomiolla, mutta silti yksi starletti ulos ajoi. Erittäin hämäävässä nyppyvasurissa ilmeisesti viimeksi yksi kaato ja tänä vuonna 2+2. Kolmekymmentä. Oikein täys, jatkuu vasen täys. 50, nyppy vasen eri pitkä. Kunnon haulikko vasuri näin päin oikeana yllätti monta kuljettajaa, 6+2 yllätti kyllä itsenikin, että toimi näinkin hyvin. EK4:lla oli vielä tällainen piilohyppy, joka yllätti aika monta kuljettajaa, mutta ei yhtään ulosoja kuitenkaan. Sitten vielä erittäin hienolle EK5:lle ja tässä seuraavassa risteys oikeassa yksi starletti veti pitkäksi ja pikku nosto. Ja tästä lähdetään sitten kelaamaan vauhtia kisan paikkaan. Vanha paikka vuodelta 1990, 33 vuoden tauon jälkeen. Paikka pelasi erittäin hienosti 6+7. Ei saa! Sattuko? Ei. Yörille! Ai! Ei katu! Hei!
Jamo harmittaa, kun olisi ollut hyvä kalapaikka ja hyvä kala-aika just tossa noin, mutta pakko lähteä katsoa, että saako enää mistään ruokaa tästä läheltä vai pitäisikö oikeesti lähteä niinku Sastamalaan vai minne tänne pitää mennä ruokaa hakea. Pitää katsoa karttaa. Onneksi täysin, että kello lähenee 10 ja nää varmaan menee kiinni 10 ja näinhän se oli. Hesenburgeri kerkesi. Kerrosateri. Sille mennään. Sitten koetaan kerkeä vielä kalaa. Niin se pimeys vaan laskeutui. En mä kyllä varmaan ala kalastele kyllä tälleen pimeällä. Kyllä tuolla muut on kalassa, mutta mä tuus vaihtaa noin pitkät vaatteetkin, kun tuolla on noit itikoita vielä elokuussakin on. Ihan pirusti. Hyvää huomenta. Kello on 6:08 oli herätys. Kaista vois mennä ajaa vaikka pätkiä, ei tässä enää tullu, niin. Joo, vois mennä ajaa osan nelosesta ja vitosen läpi ja sitten mennä katsomaan vähän väliteitä. Aamukahville. Huhhuh. Joo. Joo. Mulla olisi EK1:llä 3 valintaa. On lähte. Siinä en ole koskaan ollut. Oli viimeksi huomiolla 2017. Sitten en tiedä oikein missä kohtaa, jossa on 6 kisassa ehkä. On oikea vasen, missä on 2017, silloin meni 3 siinä. Näin kylläkin vain 2. Fiesta meni nokkaperään ja Volvo kontti lyheni puuhun. Hyviä vetoja. Ja maalissa silloin tuli ne hyvät saldot. En kyllä vieläkään ymmärrä, että miten. Mä en oikein tykkää siitä, mutta mä oon nyt ollut aika paljon väärässä taas. Loppulenkillä vaihtoehdot on EK4 tai sitten EK5. EK4 periaatteessa kerkee käyä. Siinä on melkein tunti aikaa. Ja vitosalla tulee kuitenkin nuottia 50, että enemmän kuin tunti aikaa. Täytyy pohtia. Yeah.
Jätä liina sinne! Liini on! Sinne veto! Lähti irti! Ei tule liina ihmistä! Meni, mene! Mene, mene! Pelkää lasia! Me paan sulle! Kome! Avukaa! Ja käymään! Otti vastaan niskoihin. Tuliko silmille? Häh? Tuliko silmille? Tuli. Empty and whole nets. Ai että, nyt on kyllä fiilistä. Ihan mahtava rallikeli. Mahtava rallipäivä. Hamu rokkaa. Hamu tosiaan rokkaa. Ai että, on kova. 6+1 saldo tänään. Harvinaista herkkua. Mäkkäriin sen kunniaksi. No niin, nyt on... Massu taisi ruokaa ja
runkia. Seuraava kilpailu. 16.9. ilmeisesti Savi Taipale Hamu. Jos sinne tulee autoja, niin se on seuraava. Mutta viimeistään Reetiralli 23.9. muistaakseni. Joo. 9.9. on R-kuppi Nilsiässä, mutta se on ehdoton ruksi. R-kuppi on ruksi. Sinne ei niinku missään nimessä. Sitä ei edes harkitse. En missään nimessä harkitse. R-kuppia. Ei. Ei R-kuppia. Ei enää ikinä. Toivottavasti. Mutta joo. Hamu rokkaa. Hamussa ajetaan vielä rallia silleen kuin vanhan liiton malliin. Ai että, on kyllä nättiä. Tämä on sitä rallia, mistä mä tykkään. Tullaan poikittain ja on tilannetta ja vähän runkiakin. Ja... Very good. Hyvä Hamu. Ja vielä iso kiitos järjestäjille, koko Hamu-organisaatiolle, kaikille kuljettajille, järjestysmiehille, kaikille karttureille. Tää on siistii. Hyvä homma. Tästä jatketaan ensi kuussa sitten. Pysäin tähän kahvitauolle. Pohdiskelin tässä, että on ollut kyllä vähän toi usko, toivo ja rakkaus koetuksella tätä lajia kohtaan. Että ei ole niin onnistunut ei sitten millään, että Hamut vaan rokkaa, että ai. Tästä lähtien niin kuin panostus ehkä suurimmassa osaksi Hamuun ja sitten kotikisoihin. Joo, ne rokkaa. Mitäköhän pitäisi sanoa? Niin, että joo, voimia kaikille kuskelle pajoitukseen. Ei muuta kuin uutta peltiä ja uudella yrkällä sitten taas ensi vuonna varmaan, tai ellei sitten loppukauden kilpailuihin. Tsemppiä! No niin, nyt ollaan kotona, tai on kotona. Joo, on kotona. Kertois vielä hetki, että miten toi kilpailu niin kuin omalla kohdalla meni. EK1 oli siis 3 vaihtoehtoa alun vasen. Sitten oli 6,8 kilsaa oikein vasen, missä olin 2017. Ja 3 meni, josta näin 2. Ja sitten oli maalin paikka, missä oli hyvät saldot 2017. Niin tein sen oikean valinnan ja valitsin ensimmäisen paikan ja siinä kaatui Astra. Ja muissa ei tainnut olla yhtään mitään näissä kahdessa muussa vaihtoehdossa. Siitä sitten itsellä oli vaihtoehtona vaihtaa EK4 aukko vasen tai EK5 pelto vasen risteyksen jälkeen. Tein valinnan, että lähden kohti aukko vasenta neloselle, mutta sitten siinä matkalla vanha haulikko vasen näin päin oikeana, niin juuri ennen kuin siihen pääsin, niin kuului hirveä tymäys, lada veti puuhun ja sitten jäi sitä siihen nostamaan ja ajattelin, että katsotaan sitten tässä hetki, että miltä tämä näyttää, ja olisiko mennyt 3 autoa, ja varmisto kaatu, ja päätin sitten, että jäänkin tähän. Aukko vasurissa, 2+2 taisi olla saldo, ja sitten EK5 olisi mennyt yli 10 rikki, taisi olla kesän paras, ja sitten tuossa, mihin nyt ei jää, niin siinä näin 5+1, eli pirun hyvä sekin. Ja taisin olla jopa ainoa YouTubettaja siinä, että
erittäin jees. Oli kyllä, oli erittäin jees. Tykkäsin paikasta. Jännä, että oli mennyt vähän ehkä sellainen huti, että ei ollut sellainen vaihtoehtoinen itselle, että vähän tuollainen vahinko osuma. Mutta välillä on oikeassa paikassa oikeassa aikaa ja tällä kertaa tälleen.